Tästä se lähtee. Se on se kone, mitä läsnä. Ai mistä sä haluat? Kone. Siellä on. Uskokaa tai älkää. Pitkän taivalluksen jälkeen. Vaikka olla edes EU:ssa. Mieti just se. Itselleen carrot cake slices. Täällä on hassut piilevet. No. Kauden. Telma laskee kuittia. Miten meni nuo lakanat? Niin. Sitä vois miettiä, että jos on 3 vierestä tulossa yöpymään, niin riittääkö 2 pussilakanaa, 1 aluslakana ja 25 tyynyviinaa. Mutta syy miksi olemme tässä on se, että makutesti. Hauskaa. Makutestin tulos. Vesi on pahaa. Onko pahaa? Saanko maistaa? No. On pahaa. On Helsingissäkin pahaa vettä. Meillä on täällä gourmet-illallinen, kun olemme täällä ensimmäistä iltaa Lontoossa. Crumpets! Mitä nämä on? 79 penniä. Paljonhan se on euroissa? Euro 12. Tarkka. 2/3. On se löytynyt uuteen aamuun. Nep. Täällä on lähdetty liikkeelle. Meitä on vain 2. Koska Halla kuoli. on migreenissä. Niin hän jäi nyt nukkumaan sitten tässä. Mutta hän etsii sitten iltapäivän kivaan juttuun. Niin. Koiria. Täällä. Wow. Olemme saapuneet kohteeseen. Toinen on saanut Bruna. No. Sä oot. Siellä on lintu. Tuo kyseinen lintu on paikallinen lintu, joka asuu täällä Lontoossa. Hänen nimensä on Kevin. Kevin. Kevin on rauhassa katsaa alla ja katsoo edessä olevaa luontoa. Dominatrix. Hänellä voi soittaa. Mäkin otan. We have the costumes for our 4 halfway houses. We have Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw, and also Slytherin. Moi Harri. Tommoset kristallit, mustat. Ei kun kato nyt siitä, kato mustat kristallit. Kato, siinä on.
Ai. Onko tynnittää osa? Tossa on selkeästi syöty on näitä rakkaita on syöty. Koska niitä syödään. Ja sit tuolla on niin kuin meiningin vaan, koska me ollaan kunnon Mikähän pöllö meidän pitäisi ostaa? Toi on mun mielestä aika hyvä tuolla toi. No kyllä, mä pidän hänestä. Hän on yksinäinen, erilainen. Maagista. Amazing. Järkyttävää. Pelkotilat. Pitkä päivä on tullut päätökseen ja on aika Ronin, Hermionen ja Harryn siirtyä pizzan puoleen. Nyt odotetaan bussia. Mikä fiilis? Todella hyvä fiilis. Ihan tosi hyvä fiilis. Se bussi tulee ihan väärältä puolelta. Mä en osaa katsoa tonne päin, kun bussi pitäisi tulla niinku tuolta. Mutta se tulee tuolta. Missä sitä ollaan? Martti. Missä ollaan? Linja-autossa Missä siinä? Missä kerroksessa olemme? Vinkki katsojille. Kirjoittakaa kommenttikenttään, missä kerroksessa me ollaan. Ollaan tultu taikakauppaan ja on Pride. Pride taikaa. Me ostettiin tämmöset. Ninalilosta. Tämä tuntuu vähän mehtältä. Tämä on ihan kova. Täällä on tällainen kirja. Replika Exercise Book. Onpa hauska. Täällä on tämmöinen. Vau, onko se Sirius? Mitäs tää oli Gryffindor? Vau. Onpa se iso. Mutta Siriushan oli Gryffindor. Voi ei, mäkin olisin halunnut. Mulla oli tällainen mystery postcard Fantastic Beasts ja mä toivon, että mä saisin Nifflerin. Oh my god! Ihanaa! Eikä sulla on toi! Jee! Mooncalf! Mä oon niin sopea. Ihanaa. Mä sain. Ihanaa, että kaikilla tuli eri. Onko hienoa? Ja halille kaupan päälle myyjältä. Me ollaan nyt teatterissa. Yhtäkkiä! Täällä saa juoda. Toi on mun unelmakoti. Tää on ihan siis tämmönen hieno, tää on tää teatteri myös.
No, mikäs fiilis? Todella hyvä fiilis. Siellä on kyllä oikeesti aika jännä ja hirveän kovalla äänet. Siis mä oon joka kerta kun se on kiljunut, niin ollut ihan silleen... Mä oon säikähtänyt, koska se tulee niin kovalla. Mä en oo tuntenut mitään. Ja sit musiikkikin tulee ihan sikakovalla. Se on kyllä tosi luja se ääni. Niinku miksi? Efekti. Mut siis muuten tosi jännä. Tosi hyvä. Tosi Se on- vahva brittiaksentti myös miehillä. Niin, vähän vaikea ymmärtää. Niin on välillä vaikea ymmärtää. Menee jotkut vitsit ohi, mut muuten juonessa pysytään mukana. Joo, mä näen mun tulevaisuuden siinä. No niin. Valitettavasti. Breeders. Näin ollaan täällä taas matkalla. Tänään nähdään Hallalle ensimmäistä kertaa nämä nähtävyydet. Paitsi näille lentokoneista. Se on totta. Buckinghamin palatsia ei myöskään todennäköisesti näin koko matkan aikana. Sataako tänään sataa? Mikä kävi? Vesi kävi. Hyvä olla täällä. Nokikana. Mitä mieltä Nokikanasta? Mä tykkään nokikanoista. Mä rakastan kanoi. Joo, eli kai bongaillaan nokikanoja minne vaan mennään. Niin myös täällä tänään. Vaikeiden päätösten äärellä. Täällä on niin paljon kaikkea. Mitä sä mietit? Täällä on niin hirveästi kaikkea, mitä mä haluaisin. Ja mä en niinku osaa päättää, mitä mä haluaisin. Mä haluan tän Mä otan nettään Rasperin. Mihinkäs lopputulokseen tulimme? Sellainen villikortti, että siinä on hunajaa, rosmariinia ja appelsiinikuorta. Siinä on 3 palkintoa siitä, että se on ihan tosi hyvää. Whisper ja ystävä suosittelevat La Gelatier, Artisan Gelato. tässä on tää joki, niin täältä löytyy. Tässä on vaan teillä. Tässä on vaatteet. Meidät on tuomittu. Täällä olemme Rumalla sillalla kuulemma. Niin ollaan, ja tuolla on hieno. Siellä on hieno silta. Siellä on seuraava kohde. Ehkä. Sky Garden. No, millainen oli Sky Garden? Ilmeisesti sinne tarvitsisi liput, mutta mä en vois ottaa lippuja edes 4 vuoden päähän. Joo, ei me päästä sisään. Mennään syömään intialaista. Pahinta tässä siis on se, että mä olisin tosi kovasti halunnut pissata noin korkealla. Mulla on vessa, että mä oon säästänyt sitä siihen, että mä saan kustat taivaista. Tiesitkö, että Suomessa puhutaan pääasiassa espanjaa? Joo, Minä en tiennyt ennen kuin ravintolan tarjoilija sen meille kertoi. Meitä alkoi seuraa koira. Me otitte sen mukaan. Ei me otettu, kun se vaan tuli. Me otitte sen nyt mukaan. Ei oo meidän koira. Hei. Mihin pitää soittaa? Kelle pitää soittaa? Alsan epäterveisiä. Limainen. Me saatiin, kun me tilattiin ruokaa, ne tällaiset onnenkeksit, joita tuli tosiaan 2. Meitä on 3, mutta koska ruiskriva on 1. Yksinäinen Yksi persoona. Niin me nyt jaetaan tänne. You are destined for great things in life. Wow. Your dearest wish will come true. Oh. Mikähän se olisi?
muotiasunnot. Arvio kämpästä. 3,5/5. Joo, mulla ehkä 3, kun mulla oli se sänky. No joo, ymmärrän. Eikä lakanoita. Niin, mutta 25 tyynyliinaa. Totta. Taide olemme kuin me. Olihan tämä. Vain tämä. Ollaan tää. Tervetuloa Ruispriva-keskusteluun ohjelman pariin. Mä kysyn nyt tästä Luulilta. Tai siis pohjustetaan näin, että kun mä sanoin äsken, että matkustaminen on ihan sikarankkaa, että mä en niinku pystyisi tämmöiseen. Tuuli, miten sä voit matkustaa usein? Puuttuu jonkinlainen joku muu. Mulle on kivempaa se, että mä teen koko ajan jotain ja on menossa, kun et mä vaan makaan enkä tee mitään. Jos mä en tee mitään, mua ahdistaa. Jos mä teen, niin mua ei ahdista. Toi on ehkä ihan silleen tervettä. Koska kaikki ei jaksa tehdä Tuulilta tai jotain, niin jos se jaksaa, niin sehän on vaan hyvä. Hyvä pohjaton energia. Kiitos. Tämä oli Ruispriva-keskustelu. Niin mä en vielä kaada sitä. Mä haluun vahvaa teetä. Hän nautti antaumuksella. Tää on niin kylmää. Ihanaa. Tässä on 3 penkkiä. Tossa on 3 penkkiä. Tuolla on 3 penkkiä. Täällä on vaikka kuinka monta penkkiä. Uskomaton. Ärsynyt loma jatkuu. Maagista. Maagista. Tuolla on Holmes Road. Se on lähimmäs Sherlock Holmes turismia, mitä minä nyt pääsin tällä reissulla. Että Ruisprivalle sellaista palautetta, että matkakumppaneiden, ystävien kiinnostuksen kohteet voisi ottaa paremmin huomioon jatkossa. Mutta ei meillä muuta. Ruisprivaa kuvaaja tukevat omojen oikeuksia. Yes. Mehän olemme kielitaitureita. Ruispriva osaa 17 eri kieltä. Okei, siis. Voimme tehdä videon, jossa näytämme tämän kaiken, jos saamme 58 tykkäystä tähän vlogiin.